erittäin hyvää maanantaita. Kelatkaa, että nyt starttaa ja joulukuun kolmas viikko. Siis tää aika vaan menee tälleen. Musta tuntuu, että joka vuosi aika menee vaan nopeampaa ja nopeampaa. Tässä ei mitään järkeä. Mä oon ollut hereillä joku pari tuntia. Mä oon ollut hereillä nyt joku pari tuntia ja mä oon tehnyt koneella kaikkia juttuja ja kaikkea tämmöstä. Nyt vois mennä suihkuun. Vähän freesautua, koska mun pitää ottaa IG-kuvia. Niin. Ei oo kiva näyttää tältä. Mä näytän teille nyt, miten mä oikein muotoilen mun hiukset suihkun jälkeen. Vitsikö niin tahmaset sormet? Tadaa! Ja nyt mä annan niiden kuivua. Jos mulla on kiire, mä kuivaan ne ihan niinku föönillä. Nyt kun mun ei tarvi lähteä mihinkään, niin mä annan niiden kuivua vaan näin. Jos te laitatte hiuksia, ei kannata pelkää, että laittaa liikaa vaikka geeliä, koska sen saa sit rikottua, että se ei näytä semmoselta geeliseltä. Siis robottiimurin omistaminen on vähän niinku omistais koiranpennun tai jonkun taaperon lapsen. Missä se edes on? Ei, mitä silloin täällä? Missä se nyt on kii? Mä luulen, että se oli kiinni tässä. Hyvää työpäivän jatkoa. Oh my god! Siis tää on mun vakkari lounaspaikka, mistä mä tilaan safkaa. Ja mä otan aina jälkkäriksi. Mokkapalaa! Ai että, nyt kelpaa. Let's maistetaan. Ai niin, tässä on näitä lihapullia, mä unohdin! Mä en oo siis ikinä tilannut tätä safkaa sieltä, mä oon aina tilannut salaatin. Nyt mä päätin, että otetaan tää. Toimii. Ihan helvetin hyvää. Mä en ole vieläkään laittanut mun hiuksia, vaikka ne on kuivunut totaalisesti jo. Mutta mulla on meikki naamassa. Ja nyt olisi tarkoitus ottaa tämmönen Instagram-kuva. Ja mulla kesti tosi kauan ratkaista, että miten mä oikein korjaan tän ongelman, koska mulla ei ole tommosia valoja. Ja toi kuva on kai editoitu näyttämään tuolta. Mä yritin etsiä editointivinkkejä. Löytyy vaan Photoshopista. Mulla ei ole Photoshopia, mä en ikinä käyttänyt Photoshopia. Se on niin saakeli vaikee. No thanks. Joten mä keksin. Mulla on kaksi näyttöä tässä. Mä laitan toiseen pinkin ja toiseen sinisen. Ja katsotaan toimiiko se. Jos se toimii, mä oon kaikista neroin. Ikinä. Katsotaan, miten tää menee. Mä sain äsken kuulla, että Big Brother Suomi VIP on kultaisen Venlan yleisöäänestyksessä. Niin mä nyt laitan täällä IG-story, että käykääpäs äänestämässä pojat. Joten aikaa on tammikuun 11. päivä asti, niin käykää äänestämässä kultainen Venla nettisivuilta löytyy. Mä voin vaikka laittaa linkin tuonne kuvaukseen. Olisi mahtavaa, jos voittaisimme. Tää on kyllä paha, siellä on ihan normikin Big Brother-kausi. Samassa äänestystilanteessa, niin en tiedä, koska toi kesti vaan 2 viikkoa, niin voiko se voittaa normi kautta kuitenkaan. Oh my fucking god! Tuo on niin kirkas toi pinkki, että se jyrää tämän sinisen. Joo. Mä oon nero. Mä oon nero. Mä tulin korjaamaan nää, mitkä menetin onnettomuudessa. Ihanaa saada ne takaisin. Pitäis ostaa semmoset seksikkäät nastakengät. Just tänään niin. Bussissa juttelin, kun jollain vanhuksella oli. Mulla on tämmöset nastakengät, mä sanoin, joo, mulle ei. Jep, Air Forcella mennään silleen maailman liukkaimmat. Nyt kaikki kynnet ovat taas samanpituisia. Me naurettiin Elian kanssa, miten me ei saatu millään sekoitettua tätä väriä enää. Niin tässä on tämmönen pieni väriero, mutta se ei ketään haittaa, ei kukaan huomaa sitä. Paitsi nyt kun mä sanoin. Nyt mä oon menossa taas äänittämään yhtä juttua.
tuttua. Mä olin siellä aikaisemmin, jos olette katsonut mun vlogeja, niin tiedätte, että olin siellä niin samaan paikkaan menossa. Mulla on tässä tunti aikaa, koska toi kynsihuolto kesti vaan puoli tuntia. Mä olin unohtanut, että me tehdään vaan mun 20, niin mä olin laittanut silleen 2 tuntia tähän väliin. Joten mä kävin äsken tuossa kaupassa, mikä on tässä vieressä. Ja nyt mä juon smoothie. Mutta voisin soittaa sinne ja kysyä, että pääsisikö mä aikaisemmin. Siis mua ärsyttää niin paljon. Mä kävin äsken treenaamassa ekaa kertaa viikkoon. Mä en oo treenannut siis 2 viikon sisällä 2 kertaa. Ja se on niin epänormaalia mulle. Ekalla viikolla mä en pystynyt. Mulla oli ääni lähtenyt, mulla oli vähän yskää. Seuraavalla viikolla, kun mä en ollut edellisenä viikona treenannut, niin mun motivaatio oli kadonnut jonnekin. Mulla ei ollut yhtään ketään semmoista treenikaveria, kenen kanssa mä pystyin mennä korjaamaan tätä mun motivaatioa. Mä oon nyt taistellut tämmösen treenimotivaation puutteesta. Ja mä harmittaa sen super paljon, koska mä oon yrittänyt tsempata teitä tosi paljon treenaamaan ja kaikkea. Sit vaan ite täällä silleen ilman sitä motivaatiota. Mä tarvin oman tsempparin. Mutta tänään mä olin vaan silleen, en jaksa mennä treenaa. Mut mä pakotin itteni. Vaikka mä puhuin mun viime videolla siitä, että sun pitää tehdä salista semmonen paikka, joka on positiivinen eikä negatiivinen, niin tänään sali oli mulle negatiivinen ajatus. Mut mä menin sinne, vaikka mua vituttiin. Ja se toimi. Mä sain tehtyä selkätreenin. Mä kyllä tein varmaan alle tunnin selkätreenin, mutta kelotkaa mä kumminkin menin sinne ja mä rikoin sen niinku rajan siitä, että mä en oo käynyt viikkoon salilla. Ja tuolla salilla oli jotenkin yllättävän paljon porukkaa, vaikka kello on 10 illalla. Ja siellä oli enemmän muijia kuin jäbiä, mikä on mun mielestä tosi siistiä, koska yleensä se on aina silleen 2 muijaa ja 7 jäbää. Nyt se oli toistepäin. Ihan kova, pakko myöntää. Ja ei siis ei mitään, että syrjin jäbiä, vaan silleen epänormaali näky, eli enemmän muji on alkanut treenaa, niin se on ihanaa. Joo, nyt vois mennä kotiin. Yritän saada elämästäni taas kiinni. Mulla on jotenkin viimeiset 2 viikkoa mennyt vähän päin helvettiä kaiken siis ruokavalion, unen, liikunnan suhteen, joten nyt olisi aika vähän niinku step upaa tässä gameissa ja tehdä asioita, koska ei oo kiva vaan olla semmosessa paskassa fiiliksessä, että mä en tee tarpeeksi. Mut mulla on jotenkin ollut niin paljon kaikkia työjuttuja ja kaikkea tässä, että siis sitä ei voi laittaa urheilun syyksi, että mä en kerkee. Mut ne on vienyt mun kaiken motivaation, mä oon käyttänyt mun koko energian niihin, niin tälleen käy, joten nyt pitää totutella siihen ja vaan puskee jostain sitä energiaa treenaamiseen myös. En vähennä mitään duunijuttuja, vaan etin sitä energiaa jostain lisää. Nyt mennään suihkuun. Kiitos, kun kuuntelit. Mä sain Keistifailta paketin. Tää ei oo mikään mainos. Mä vaan tykkään availla paketteja videolla. Ja he halus lähettää mulle kuoria joululahjaksi. Katsotaan, mitä täällä on. Mä sain ite valita, mut mä en edes ite muista enää. How fucking cute! Kommentoikaa muuten, tykkäättekö tämmöisistä paketin availuista? Että teenkö näitä enemmän vai onko nämä ärsyttäviä? Ai niin joo! Mä unohdin, katsokaa kuin upeita. Siis, nää on niin mun tyylisä, kun voi vaan olla. Wow. Mä laitan kyllä nää on ehdottomasti mun lempparit. Mulla on tällä hetkellä tämmöset Shekoun kuoret. En tiedä, mitä toi sanotaan, Shekou. Penasin näitä 3 kuukautta. Irrottakaa nyt jumalauta. Katsotaan, lasinko mä oikein. Miksi sä näyttää näin isoilta? Mut siis Keistifailla on kyllä niin paljon kaikkia kuoria, mä en kestä. Mulla on ihan saatana monta kuorta heiltä. Miks mä kiroilen näin paljon? Haloo, mene nyt! Love it. Mun piti laittaa tää ensin. No, mut nää sopii niin hyvin yhteen. Nyt mä menen varmaan nukkumaan. Ehkä syö vähän sipsiä ja sit nukkuu. Siis mun oli pakko ottaa toi mun silkkiturbaani pois, koska se alkoi särkeä mua päähän. Mä en tiedä mikä siinä oli. Mä oon jo aikaisemmin alkanut särkeä, mutta äsken mä olin vaan silleen nyt riitti. Mutta keitän täällä 3. kahvikuppia tänään. Mä kaadoin tästä vedet vahingossa johonkin kulhoon ja kaikki vedet roisku. Täällä on ihan hirveä meteli. Kahvinkeitin pörisee ja Frans huutaa tuolla. Mut mulla tapahtui äsken siis ihan hirveä semmonen lamaantuminen. Mä en tiedä, onko lamaantuminen oikea sana. Mutta mulla on erilaisia videojuttuja jälleen kerran, mitä mun pitää kuvata. Sit mulla tuli semmonen ongelma, että mä en tiedä missä järjestyksessä mä teen ne. Joten mä vaan jäin selaamaan TikTokia tunniksi tyyliin. Ja nyt ihan tuntia.
Ei. Ehkä puoli tuntia. Mutta mä olin, että mä en tiedä missä järjestyksessä mä teen asiat, joten mun piti siivota sitä varten, että mä voin kuvata yhden videon, että mä siivosin nyt puoliksi. Nyt mä meikkaan. Ja sit mä kuvaan illalla vasta sen toisen jutun, koska siinä toisessa jutussa urheillaan. Kannattaa ottaa mun IG-haltuun, koska nämä matskut on suurimmaksi osaksi sinne. Niin vähän hahmotatte, että mitä oikein mä teen. Koska näissä mun puheissa ei sinänsä ole mitään järkeä. Mä just katoin ton mun tokan viikon vlogin. Ja kun mä puhun siinä koko ajan, että kuvataan tää ja tää ja tää, niin ne on vaan semmoista niinku ihan tyhjää puhetta, koska niistä ei saa kiinni, että mihin se liittyy, mikä juttu, joten kannattaa ottaa IG-haltuun, sinne tulee kaikki oikeastaan. Yritän ottaa tällä Instagram-kuvaa, ja mun pitäis asetella nämä meikit tähän pystyyn, että ne ei kaadu. Tämä on erittäin hankala tehtävä. Jos haluaisit tehdä tästä carbonara, niin saattaisit kinkkuukin. Eikö, en mä halua kinkkua, kun mä haluan kanaa. Niinku carbonara, mut vaan kanalla. Oi, aurinko kun johtuu tomaatti. Carbonara kanalla, okei? Okay. Juu. Tilasin taas ruokaa. Tämä on nyt ihan historiaa. Mä lähden toista päivää putkeen salille. Ihan hyvä fiilis. Tänään tehdään jalat. Ja tarkoitus olisi mennä myös huomenna, joten let's go! Erittäin hyvää huomenta. Mä en eilen illalla sitten enää päivittänyt mitään, kun mä tulin salilta. Mä olin aivan poikki. Mä nukuin nytkin vähän pommiin. Mun pitää lähteä puolen tunnin päästä ja mun pitää tehdä mun meikki. Me mennään kuvaamaan meidän yhtä minisaljaa. Ja mä kerron kyllä, kun sit se tulee ulos, niin mulla on niinku mun vikat kohtaukset. Nyt mä tein mun roolimeikin, joka nyt on hirveen erilainen. Mä juoksin eilen 1500 metrin juoksun, koska mä teen semmoista storia, missä mä testaan niin kuin poliisikoulun niitä kuntotestejä. Ja siis hylätty on 7 minuuttia 45 sekuntia. Mä sain 9 minuuttia. Mutta siis en ole juossut tota samaa testiä yläasteen jälkeen. Ja toi oli eka kerta, kun mä testasin. Ja plus mä oon vaan ollut salilla nostamassa painoa. Mä en oo oikeesti tehnyt kardioita yli yhtään. Joten voisi ehkä vähän pitää kunnosta myös huolta. Mut se oli ihan hauskaa, paitsi että se hiki ei ikin loppunut. Siis mä vaan hikoilin koko mun lopputreenin ajan. Siis ei ollut hyvä idea tehdä tota ennen jalkapäivää. Mä olin siis aivan loppu. Mä jaksoin kyyketä ehkä 60 kiloa. Se oli ihan helvetin rankkaa. Ja sit mä olin oikeesti, mä hikoilin niin paljon. Siis mä tungin vaan mun märät hiukset tonne turbaanin sisälle. Lähdetään nyt. Me ollaan nyt toisessa kuvauspaikassa. Me kuvattiin siis äsken meidän koululla yhdessä rakennuksessa, joka on Kalliossa. Ja nyt me ollaan koululla, joka on Ruskeasuolla. Mä luulin, ettei mun tarvii enää ikinä tulla kouluun, mutta täällä mä oon. Kävin äsken syömässä riisipuuroa. Nyt tulin taas Shellille perinteiset energiajuomat. Tää on oikeesti ihan hauskaa. Meillä on tyyliin mun jakson vikat kohtaukset. Kerron sitten tottakai, kun tää sarja tulee ulos. Kuvataan siis sarjaa, niin alkuvuodesta. Mutta kerron tarkemmin sitten, kun se tulee. Mä lähdin testaamaan poliisikoulun pääsykokeiden fyysistä testiä ja me aloitettiin kestävyyskokeella, jossa piti juosta 1500 metrin juoksu. Ja parhain aika, mistä saat 5 pistettä, oli 6 minuuttia ja hylätty tuli yli 7:45 sekunnin ajasta. Ja voin sanoa, että tälleen kylmilteen tää oli aivan saakeli raskas. Uudestaan. Mä olin 8:00 ihan kuollut. Mä olin silleen, okei, vielä puoli tuntia mä oon hereillä, niin mä menen nukkumaan. Että niinku huomenna aamulla sitten herätään superaikaisin. Mä olin hereillä puoli tuntia, mun väsymys meni ohi, mä en väsytä enää. Mut mä olin asennoitunut siihen, että mä en tänään tee enää mitään, vaikka mulla olisi tehtävää. Et mä olin silleen, että mä siirrän ne huomiselle. Huomenna on perjantai, mä en oo kuvannut sunnuntai-videoa. Mä en oo kuvannut maanantain tai maanantaille pitää palauttaa video, mä en sitäkään kuvannut loppuun. Tästä tulee kiva viikonloppu. Nyt mä en väsytä enää, mutta mä en sinänsä edes jaksaisi tehdä mitään. Joten tää on erittäin ristiriitainen tilanne. Ehkä mä valmistelen kaiken huomista varten, niin saatais kuvattua. Mä olin just meikkaamassa ja mulle tuli paketti, tai joulupaketti, joten katsotaan mitä täällä on. Tää on Zalandolta ja Miltonilta. Mistä ootte tehnyt tänne vaikeeks? Okei. Näettekö te? Mitä
kaikkea täällä on? Täällä on kaikkea erilaisia siis niinku ruoka-aineksia, mutta mä en uskalla koskea mihinkään. What? Mitä mä teen? Ah! Mä mennään jonnekin. En mä voi tässä tätä avata. Okei, okay. Pakko mennä yläkertaan. Bro, täällä on jotain siis. Tää on vähän vuotanut. No tietenkin, lyön nyt 11 kertaa. Täällä on pestoa, oliiveja. Täällä on, onks tää kassi vai mikä? Dominoja. Mitä? Siis, ai niinku oikeita dominoita. Mä luulen, että niitä keksejä. Spagettia. Mitä näistä muka tehdään? Mä en oo mikään masterchef. Mikä vittu tämä on? Ei ku aa, onks nää kynttilöille? Pangaratato. Mitä mä näillä aineksilla teen? Täällä oli talvi. Nyt on, täällä on vähän niinku alkukevät. Totesi talvi oli siinä. Siis musta on tullut ihan professional YouTuber. Minä käytän nappimikkiä aina videoissa, missä mä oon paikallaan. Ja mä menen nyt kuvaamaan autoon ja se hurina on aivan järkyttävä. Joten mä vielä opettelen, okei? Okay? Mutta nappimikki. Nyt mä menen kuvaamaan autoon. Tuolla on erittäin hyvä sää, niin palataan myöhemmin. Tänään on taas tämmönen päivä, että pitää kuvata ihan hirveästi. Niin, bye! Mä katson aina lollivideoita, kun mä syön. Koska mä enikin jaksa etsiä mitä hyvää ohjelmaa, niin ihan semmo mikä lollivideo, niin se on hyvä. Ja mä teen pizzaa. Tää on gluteeniton ja laktoositon. Mä en tiedä, miltä tää maistuu. Huma! Hyvä. I have no friends. Mä lähden yksin ajelulle. Koska on perjantai. Mitäs muutakaan sitä tekis? Okei, mä en nukkaan vielä yksin. Täällä on henkilö syömässä. Mutta vien hänet salille. Ja sitten voimme pitää hauskaa kahdestaan. Vien hänet salille. Onko mamma? Moi, kunnä teillä. Moi. Yksi tommonen salsa sour cream McWrappi. Yksi juustohamppari ilman sipulia, suolakurkkuu ja sit yksi lisäjuusto sinne hamppariväliin. Ja sitten 4 nugettia. Kiitos, moi moi. Siis oikeesti kello on 12 ja mä en oo nukkunut pitkään aikaa näin hyvin. Totta kai siis mulla kyllä duunit painaa päälle. Mun tää editoida tänään kokonainen video. Ja huomenna toinen kokonainen video. Täällä se tää elämä on. Just äsken mietin sitä, että valitsin kyllä hyvän kuukauden tähän tämmösen vlogiputken. Siis oikeesti, uskotteko mua, jos mä sanon, että mulla ei ikinä ollut näin paljon duuneja samaan aikaan. Tää on ihan crazy. Mä olin vaan niinku, että mitä hemmettiä. Et samaan aikaan mä oon ihan super ylpeä itsestäni, että mä oon saanut näin paljon duuneja. Ja on paljon firmaa, jotka haluaa tehdä mukaan niinku yhteistyötä. Sitten mulla on siis kaikkea muutakin härdellä kuin pelkästään niinku yhteistyöt. Tää vlogiputki kärsii vähän, mä oon erittäin pahallani. Mulla oli jotenkin ihan saakeli isot suunnitelmat tähän vlogiputkeen. Et mitä kaikkea mä teen ja kaikkea tämmöstä. Ja nyt mä oon vaan niinku tyyli himassa. Mutta toivottavasti te, ketkä tätä ootte pyytänyt, niin ootte tykänneet. Sillä on annettu. No otat tää valkoinen. Voi Iisi, katso suoraan kameraan. Nyt tarkenna, please. Maailman parhain kuva. Ei, mene takaisin. Voi, leikki. En kestä. We'll be right back.
Nyt on sunnuntai-ilta, eli tiedättekö minkä aika on? Mä kävin salilla, mä tulin suihkusta, kaikki hyvin. Mä menen nukkuun, mä yritän huomenna aamulla herätä ihan superaikaisin. Katsotaan miten se menee. Mutta siis ei oo enää paljon jäljellä. Punainen huulipuna. Okei, tää on aika vähän, pakko myöntää. Tää on tämmönen, siis tää on primer joo, mut mikä toi on? Ihohuokonen. Ihohuokos täyttäjä. Tois muuttaa kasvoja, se ei sovi yhtään mulle, mun kasvoihin tommonen primer. Täällä on luomiväri. Tää vaan alkaa yllättää. Onks tää tää on puuteri, Tää huulipunan väri ei oo kyllä ehkä mua varten. Mut ihan kiva, että tulee kaikkea eksoottisia värejä. Niin, päästään jo viimeiselle riville asti. Okei, huulikiilto. Musta tuntuu, että mä sain tämmösen jo. Oho, aukes koko paska. No niin. Ja kattokaa, kuin hieno. Tää on tämmönen, Tää on paranee loppuun kohden. Nyt luomiväri. Jaas, tää on tämmönen sininen luomiväri. Ei oo kyllä nyt ihan mun juttu. YK35 luukkua avaamatta. Tää oli erittäin hyvä viikko. Siis näistä luukuista. Olen erittäin tyytyväinen. Haluan testata tätä. Okei. Okay. Mut hei, tässä oli kolmas viikko. Vitsi, tää kuukausi meni nopeasti. Toivottavasti olette tykännyt tästä. Ja vielä tulee lisää. Joten tässä oli tää video. Nähdään seuraavassa videossa, joka tulee tästä pian. Se oli moi moi! Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye-bye, now you're gone. Look, the cat is in the cradle.